Mene. Sitten mennä. 5, 4, 3, 2, 1 ja mennään. Ja lähdetään. Ja vasenta täyttä. Ja nypyn jälkeen lähtee vasenta. Lähteekö helppona vai onko kuinka? Ja lähtee helppona vaan. Ja sieltä. Ja nypyn jälkeen lähtee vasenta loivana. Ja sitten nypyn alta lähtee oikealle. Kohtuu tiukka on. Ja kääntää perään vasenta. Ja kääntää samanmoinen tiukka vasen siitä. Ja siitä vaan. Ja vedolle. Hyvä. Ja oikee helppo. Ja kääntää. Ja oikeeta. Menee. Ja vasenta ja oikealle kääntää perään heti. Ja kääntää nypy yli. Menee. Nousee mäelle. Ja kääntää vasenta. Ja siitä. Ja kääntää yli. Ja onko tiukka? Vähän tiukka menee. Tiukka. Ja siitä. Ja oikee. Ja helppo lähtö. Ja alas menee sirraa. Ja vasenta. Ja kääntää yli. Ja siitä. Ja oikealle. Ja siitä suoraksi ja oikee. Ja lähtee pitkä vasen helppo. Ja sumppaa pikkusen lopussa. Ja sieltä nyt suoraksi. Ja en näe mihin lähtee. Ja lähtee johonkin lähtee oikealle. Perkele. Ja vasenta. Ja helppo ylös. Ja lähtee ja kirraa oikealle. Menee sumppaa siitä. Ja kirraa. Ja vasenta. Menee pokkaa yli. Ja siitä. Ja vasenta kohtuu tiukka on. Ja oikaisu esteet. Ja kääntää samanmoinen oikee. Siitä vaan. Ja lähtee vedolle ja vasenta tiukka. Tiukka vasen yli. Ja vasenta. Ja lähtee varjosta ja oikealle oikaisu este. Helppo. Loiva alku on uraa vähän. Ja siitä. Ja vasenta. Ja sama tiukka on. Tiukka vasen. Kääntää loppuu vielä. Ja oikee helppo siitä yli. Ja jatkaa vielä. Kiristyy vähän. Pitkä. Ja sieltä. Ja lähtee oikealle. Sumppaa siitä. Ja vasenta. Ja menee. Ja siitä suoraksi. Ja vasenta pokkaa yli. Ja siitä. Ja kääntää yli. Ja vasenta pudottava vasen. Kiviä ulkona. Täältä. Tuolta. Ja pudottava vasen. Noin. Ja oikee. Ja vasenta kääntää. Ja oikealle pokkaa siitä yli helppo. Ja alas kirraa lopussa pikkusen. Ja vasenta. Ja risteys oikee. Ja vasenta ja risteys oikee. Risteys oikee. Sieltä ja hyvä tulee siitä. Ja vedolle hyvä. Ja nyt menee. Hyvin tulee. Ja vasenta. Ja kääntää siitä oikealle. Ja siitä. Ja oikein tiukempi pikkusen. Ja vasenta. Ja oikealle. Ja siitä lähtee. Ja katsotaan. Ja vasenta tiukkaa. Vasen ja oikealle perään heti. Ja on siitä kylmä kameraa. No ja vasenta tiukkaa. Kakkonen siitä. Ja siitä vedolle. Hyvä. Ja oikealle kääntää. Ja nyt katsotaan. Nyt oikeeta. Ja menee. Ja vasenta siitä. Pitkä pyöreä kirraa lopussa. Ja oikealle tiukka, vitun tiukka. Hyvä. Noin. Ja siitä. Ja lähtee vasenta kääntää. Tiukka on. Ja siitä. Ja menee suoraksi. Siitä suoraksi vaan. Ja sieltä. Ja vasenta lähtee sieltä. Nypyn päältä en näe kuinka paljon on. Ja noin. Ja vasenta. Ja helppo alku. Kirraa lopussa pikkusen pitkä. Ja sieltä, ja oikealle, helppo, yli menee, pokkaa kinkaman, ja vasen risteys alalta, vasen risteys. Ja sieltä, ja vasen 4-5, nypyn jälkeen vasen 4-5. Ja siitä, ja katsotaan vähän, ja vasenta 4-5, ja sinne. Ja siitä, ja oikealle. Ja vasenta pokkaa metalaitaa yli ja kääntää oikealle tonne. Nypyn jälkeen en näe kuin paljon kääntyy. Ja kääntää oikealle ja nypyn jälkeen en näe mitä tekee. Ja vasenta loivaa. Ja tuolta lähtisin oikealle. Helppo. Mutta pitkä. Ja nypyn jälkeen mä lähtisin oikealle tarjoamaan. Ja otan tarkku. Ja siitä
siitä kurkataan vähän, katsotaan vaan vähän. Oi, sori. Ja sitten siitä ja oikeeta. Ja vasenta kääntää pikkusen, tiukkenee lopussa tuolla. Ja siitä, ja vasenta kääntää siitä. Onko varjosta, katsotaan paljon kääntää ja tiukka on. Ja kääntää siitä pitkänä vaan. Ja sieltä hypyn jälkeen lähde oikealle. Ja siitä kääntyy ja helppo oikee, jatkaa pitkänä ja kääntää pikkusen lopussa ja vasenta. Ja siitä vaan helppona suoraksi ja oikealle lähtee siitä, en näe kuin paljon. Ja siitä ja vasenta ja kääntää sitten oikeeta loivaa tuolta. Ja siitä kääntää loivana ja jatkaa kilosempi pikkusen oikee. Ja helppo on, mutta pitkä ja vasenta siitä loivana, vasenta menee ja jatkaa vasenta. Ja valtion mutkamerkki vasen, nypyn jälkeen valtion mutkamerkki vasen. Sieltä noin ja lähtee. Ja sieltä ja oikealle helppoa lähtee. Ja siitä ja oikealle ja helppo ylös ja jatkaa vaan ja sitten lähtee oikealle ja vasenta perään siitä suoraksi vaan ja vasenta ja siitä suoraksi ja kääntää vasenta helppo ja kääntää siitä vasen helppo ja risteys asfaltilla oikee 90 sieltä vaan vielä voi vetää joo nyt ruvetaan katsotaan ja asfaltilla on sitten risteys. Ja kääntää vasenta. Ja siitä ja oikealle kääntää. Ja pitkä on. Helppo. Ja siitä ja vasenta loivaa. Menee yli ja kirraa pikkusen lopussa. Alku loiva. Kirraa pikkusen. Ja siitä ja oikealle lähtisin aika kohtuu tiukkakin. Sumppu siitä ja siitä ja oikealle. Ja lähtisin siitä oikealle ja kääntää yli ja tiukempi pikkusen. Hämää. Ja oikein kääntää lisää oikeeta vaan. Ja vasenta menee varjosta yli. Ja helppo ja tiukkenee, kun pikkusen lopussa tiukkenee pitkä. Ja siitä. Ja sillä jälkeen loiva oikee. Ja sen jälkeen vasenta helppoa. Ja vasen helppo täältä. Ja jatkaa vaan. Ja oikealle kääntää samanmoinen. Oi tiukempi pikkusen. Ja siitä ja jatkaa. Ja siitä helppo oikein pellolla. Ja jatkaa vaan. Ja vasenta pikkusen tiukempi kuin äskeinen. Ja kääntää tonne ennen puita. Ennen kuin pikkoa kääntyy. Ja oikealle. Siitä. Ja vasenta 90. Hypyn jälkeen vasen 90. Pyöreä on. Ja vasenta siitä. Ja oikealle. Ja siitä jatkaa lisää oikeeta kirraa lopussa. Pikkusen vasenta, pikkusen sumppaa lopussa. Ja oikeeta. Ja kääntää tiukempi. Ja kääntää lisää vaan. Ja vasenta siitä. Ja vasenta ja jatkaa vasenta. Ja menee yli. Siitä. Ja oikealle. Pikkusen helppo yli. Menee kirraa, sumppaa pikkusen. Noin. Hyvä. Ja vasenta. Ja sieltä lähtee pusikoiden välistä ja menee. Ja helppo pitkä on. Ja oikealle kun lähtee perään. Se kääntää oikealle. Se kääntää siitä. Ja lisää oikeeta. Nyt on kohtuu tiukempi paikka. Ja sieltä lähtee vasenta. Ja sieltä ja siellä. Ja vasenta ja varoitus. Varoitus. Ja oikein. Ei kun. Ja siitä. Ja sieltä lähtee. Ja sieltä. Ja vasenta. Ja oikealle kääntää. Hämäävä oikea. Nyt hämäävä oikea kivi ja ulos jo linjalla. Tässä on varoitus. Ottaa vaan rauhassa vaan. Ja vasenta. Ja siitä kääntää yli. Ja jatkaa. Ja oikea helppo mäkee. Ja vasenta kääntää. Sumppaa lopussa kohtuu tiukka ja kääntää lisää. Ja vasenta ja menee yli. Ja oikeeta helppoa. Siitä. Ja sieltä ja lähtee oikealle nyt yli.
Ja vasenta menee alas. Ja sieltä vasenta. Helppo alalta. Ja oikein tiukka. Tiukka menee. Tiukka. Ja siitä. Ja vasenta. Helppoa ja kirraa pikkusen. Ja oikealle heti tumppua. Ja vasenta. Ja siitä ja vasenta kääntää siitä vielä. Kääntää vielä. Ja oikea loiva. Siitä maaliin vielä. Oikea loiva. Oh. Oli paljon vaikeampi kuin se äskeinen pätkä. Nyt oli muuten haastetta. Oli, en tiedä, mutta ei. Tuntui niinku jo kyvistäkin siltä, että Tässä on töitä. ne ei tässä tullut töitä tekemään tänne. Oh. Oli hankala. Oli vähän hankala sille, mutta ei mitään. Hengissä levittiin. Kyllä.